terve. Tuuki, terve täällä taas. Tällä kertaa taas. Pieni ongelma tuo rautatehtoon. Mennään sinne. Se on vähän muuttunut eikä toimi enää. Fiksuja näppäräkeinä, millä saatais täs rautatähdäs toimimaan ja meidät pois. Tehdään nopeen ratkaisun. Noin. Näin me ratkaistiin noita ongelmaa. Mutta rautatehdas vähän kärsi. Nyt pitäis varmaan korjata se. Seuraavaksi.
Ay, corre. Antes. Sitten vaan viimeinen silaus vielä. Tie meni jääpalatehtaalle. Jääties on tällä hetkellä kaikki mitä tarvitaan, ei mitään ylimääräistä, mutta ehkä tähän tehdään jotain tukirakenteita vielä. Näppärä reitti tonne ylös tehdä. Tuo pitäisi rakentaa omimman niin. Aika pahasti keskellä. Limafarmi tehtäis kävi hyvä tuuli, kun löytyi 25 timanttia tosta ja sit löytyi 21 timanttia lisää. Sitten pitää vähän tukkia tätä, kun tää on
pystynyt aikaisemmin kaivettuihin tunneleihin, eli täältä pääsee. Tuttuun paikkaan. Täällä on jopa syynä olla vaara kaivokselle.